Hyvät ystävät ja toverit, tänään täällä Aurinkomäellä aurinko paistaa ja vapun tunnelma on kohdillaan. Työväen ja opiskelijoiden juhlapäivässä riittää ilon ja riemun aiheita. Tänään on just tullut Helsingin vappumarssilta. Siellä vasemmisto marssi yhtenäisenä. Perinteisesti jossain vaiheessa kulku, että hajannuttiin tietysti hallitusta kannattaviin ja hallitusta vastustaviin osapuoliin. Mutta paninpa merkille, että tähän yhteisen vasemmiston vappujuhlaan, johon myös SKP osallistui, sinne tuli myös Vasemmistoliiton osastojen lippuja, kannattavia ihmisiä. Kevätauringosta huolimatta tässä hetkessä on paljon horisontissa synkkää työtä tekevälle kansalle. Äskeisen kansainvälisen työjärjestö ILO:n toteamuksen mukaan, virallisten tietojenkin mukaan, työttömien määrä kasvaa yli 200 miljoonaan tänä vuonna. Euroopassa työttömänä ovat puolet nuorista miehistä. Maailmanlaajuista taantuma-aaltoa seuraa näköjään toinen, joka on vielä pahempi. Toisin kuin porvaristo vielä parikymmentä vuotta sitten omahyväisesti julisti, historian kirjoitus ei ole loppunut kapitalismin riemuvoittoon. Päinvastoin, globaalikapitalismin viimeisin ja alati pitkittyvä kriisi on aiheuttanut maailmalla sellaista kurjuutta, jollaista ei ole nähty sitten 30-luvun lama-aikojen. Tässä historia tuntuu toistavan itseään irvokkaalla tavalla. Lähi-idässä maailman poliisit tankkaavat jälleen sotakoneitaan ja Euroopassa äärioikeisto vahvistaa rivejään. Kreikassa fasistipuolue on kohta osallistumassa eduskuntavaaleihin. Eurokurin alla kärsivälle Kreikan kansalle vertaus fasistimiehityksen aikoihin ei enää kuulosta yhtään kaukaa haetulta. Mutta historia ei ole meistä mikään erillinen voima. Se on ihmisten aikaansaannosta ja meillä on mahdollisuus kääntää sen suuntaa. Aivan kuten 10-luvulla 100 vuotta sitten, 2010-luvulla maailman kansat ovat astuneet jälleen esiin, vaihtaneet historiankirjan sivua ja kirjoittaneet siihen kaduilla, toreilla ja työpaikoilla täysin uuden luvun. Siinä lukee selväsanaisesti, kapitalismi ja demokratia eivät ole yhteensopivia. Lähi-idässä ja Pohjois-Afrikassa työväenluokka jatkaa arabikevään jälkeen taistelua. Diktaattoreita on kaadettu, mutta vallankumous ei missään voi olla valmis ennen kuin koko hallitseva luokka on syrjäytetty valtioiden johdosta. Euroopassa järjestäytynyt ammattiyhdistysliike, organisoitumaton tyytymättömien liike ja poliittinen vasemmisto on joka kuussa mobilisoinut kymmeniä, jopa satoja tuhansia ihmisiä, järjestänyt yleislakkoja. Viimeisin yleislakko taidettiin järjestää Espanjassa vain muutama päivä sitten. Tänään Kreikassa kansa on jälleen kaduilla. Lakkoaalto on pysäyttämätön. Jopa globaalikapitalismin ja imperialismin sydämessä työläiset taistelevat vastaan. Yhdysvalloissa rahavaltaa vastustava valta Wall Street-liike on julistanut tämänkin päivän yleislakkopäiväksi. Niin Euroopassa kuin Yhdysvalloissakin länsimaisen demokratian niin sanotuissa linnakkeissa on herätty huomaamaan, että todellinen valta kapitalismissa on keskittynyt 1%:lle, pienelle hallitsevalle vähemmistölle. Me 99% maailman ihmisistä kaikissa maissa joudumme kärsimään maksumiehinä tässä kriisissä, 1% jatkaessa samaan malliin ja kerätessä voitot. Kaikki nämä liikkeet eri puolilla maata kansanvallan puolesta, velkaan, riistoon ja harvain valtaan perustuvaa talousjärjestelmää vastaan, ovat osoittaneet, että yhdessä me voimme muuttaa maailmaa. Vallankumous on edelleen sorrettujen tehtävälistalla. Myös meillä Suomessa on syytä kyseenalaistaa nykymenon demokraattisuus. Aikana, jolloin 6 puoluetta istuu samassa hallituksessa ja vaalilupauksista huolimatta marssii täysin kokoomuspuolueen tahdissa. Meillä on niitä, jotka myöntävät avoimesti, että finanssimarkkinat vaativat toimijakseen lisää harvainvaltaa, kuten Björn Wahlroos.
Ja toisaalta meillä on niitä, jotka leikkivät kyllä demokraatteja ja kansanystäviä, mutta jotka toimillaan politiikassa tietoisesti tai tietämättään jatkuvasti vähentävät kansanvaltaa pääomapiirien eduksi. He sanovat, että kyse on talouden tasapainotuksesta, kun on kyse yhteisen hyvän leikkauspolitiikasta. He sanovat, että kyse on kuntien uudistamisesta, kun kuntia lakkautetaan väkipakolla ja palveluita yksityistetään. He sanovat, että kyse on kansallisesta kilpailukyvystä, kun työväen taisteluilla saavutettuja oikeuksia ja etuja murennetaan. He puhuvat rauhan turvaamisesta, kun puhutaan rikollisista hyökkäyssodista. He sanovat, että politiikka on joukko kompromisseja, jossa työväen on tehtävä jatkuvia uhrauksia yhteisen hyvän vuoksi. Kun kyse on raasta luokkataistelusta, jossa hallitseva luokka on ollut niskan päällä jo pitkän aikaa. Nykyinen tilanne Euroopassa ja maailmalla osoittaa, että kompromissien aika on todellakin ohi. Valitsemalla pienemmän pahan, työväki saa silti pahan lopputulokseksi. Taistelu alistajien ja alistettujen välillä kiihtyy tämän kriisin kärjistyessä ja siinä on pakko valita puolensa. Tässä kansainvälisessä taistelussa työn ja pääoman välillä me kommunistit valitsemme aina sorretun puolustamisen. Me haluamme toimia yhdistävänä voimana, joka kokoaa kaikenlaiset kansanvaltaa haluavat voimat yhteiseen luokkakantaiseen taisteluun ylikansallista rahavaltaa vastaan. Tänä vappuna ei enää marssita vain perinteen vuoksi ja mennä sitten kotiin. Unohdetaan kamppailu paremman maailman puolesta vuodeksi eteenpäin. Tätä ei enää tapahdu, vaan tässä kuussa marssit ja mielenosoitukset jatkuvat taukoamatta. Niin Euroopassa kuin myös täällä Suomessakin, kun Espanjan torilta lähteneen demokratialiikkeen telttamielenosoitukset ja kadun valtaukset leviävät myös Suomeen 12. toukokuuta. Tällä hetkellä tiedossa on jo ainakin 6 kaupunkia, jossa tämä tullaan järjestämään. Helsinki on niistä yksi tästä lähin. Tuona maailmanlaajuisena 12M-toimintapäivänä me kommunistit, vasemmistolaiset ja koko laaja työväenliike voimme ylpeydellä nostaa esiin perinteiset vaatimuksemme, jotka nyt ovat ajankohtaisempia kuin koskaan. Vapautta, solidaarisuutta ja tasa-arvoa. Leipää, työtä ja rauhaa. Maailmaa, jossa kansat ovat veljet keskenään. Se maailma on mahdollinen, kun se tehdään yhteistyössä. Tänään 1.5. toivotan kaikille iloista työväen vappua. Tehdään tästä kevään juhlapäivästä todellinen lähtölaukaus globaalille kamppailujen keväälle. 12.5. torilla tavataan. Kiitos.